No niin, ja edelleen Seitsemisessä. Seitsemisestä. Soljasten suo. Soljasten suo. Täällä on tämmönen jätti iso suoalue. Siis on sitten kaikkia suo. Joo. Kasveja ja... Vähän leveämmät pitkospuut tulee tänne. On. Ja tuota... Pyörätulireitti siis. Mitäs kaikkea? Kyllä tuolla lakkaakin jossain näky oleva. On. Muuten kommentoikaa vaan sinne, että sanotteko te hilla vai lakka. Ja sitten oli jotain muutakin, miksikä voi lakkaa sanoa. Mm. Mutta jos mä näytän vielä vähän tästä, vähän näin, että tämän näköinen, tää on tämmönen näköalapaikka. Mutta eiköhän sitten mennä siihen asiaan. Tämmöset suot. Arpa. Suot, plää, arvat, jees. Enkä sen jaksa nyt enempää. Tähän tarvitse varmaan esitellä sen enempää. Juu. Siinä on se köpönen tonnin päävoittaja. Maltan 5-senttinen. Tämmönen. Tuolla Tallinnasta saatiin koulu. Ja tosiaan jos ihmettelee, että miksei maisemat vastaa ajankohtaa, niin voi olla, että tämä tulee hieman myöhemmin. Niin. Kun tota, miten me tää kuvata. Tonni. Voi voi vittu tulis. Kakkonen ja ykkönen. Tässä ei ollut yhtään mitään. Häh? Ei kunkaan ollu. Voi vitsi. Vois se tehdä tonnikään. Mulla on epäuskonen olo vieläkin. Ei ollu mitään. No joo, tosi epäuskonen, kun täytyy arvostaa. Jees. Ei saa saastaa. Joo, mutta tota noin niin, ei, tämmösiin suotunnelmiin. Käyttekö usein metsässä poimimassa mustikoita, puolukoita, lakkoja? Käyttekö telttailemassa ja missä? Me oltiin täällä viikonloppu telttailemassa. Joo, mutta hei, hyviä vinkkejä telttailupaikoiksi, mitä on kauniita paikkoja. Missä... Ja missä on vähän niin kuin, että olisi veskiä. Nuotiopaikka. Niin, se olisi ihan hyvä olla. Sellaiset. Ja jotain puitakin sitten, jos puuvaja esimerkiksi. Mm. Kaupunkilaisia kun ollaan. Joo, mutta hei, tämmöisiin tunnelmiin moi. No moi.